Huomenta. Lauantai-päivä. Tai aamupäivä. Asteen pari on plussalla ja niin kuin kuuluu, niin ei ole mitään asiaa ilman nastakenkiä pihalla. Siinä se puukasa odottaa. Alustavasti oli puhetta isän kanssa, että maanantaina hän hurauttaisi massoja verkosonilla tänne palaaksi perässä ja kokeillaan suotaisiko homma alulle. Siellä ei enkään osta varaa ketjun siihen ja teräketjuöljyä ja sitten olen ostanut sen 2/6 terään, halkaisuterään. Täällähän on tämmösiä. Tuossakin 35 senttinen sitä mennä läpi. Niin on. Ei ole nyt mittaa, mutta tuo vissi ruppee olemaan. Jo. Eikä tuota jaksa kyllä nostaa kyytiinkään kukka. Pitää melkein moottorisahalla pätkiä. Jonkun verran on näitä paksumpiakin täällä. Tuolla alhaalla on monta. Se neljän terää, mikä siinä 2/4 terää, niin sitten jää vähän isonlaiseksi. Joo, silloin torstainhan minä nostin tän, heitin lingon pois ja nostin tän lavaan pystyyn. Ja siinä se on pystyssä vieläkin. Tyhjä. Sinne on lumet. Tuossahan se oli se. Siirtelin nyt vähän eri paikkaan taas silloin jo itse asiassa, kun nostin pystyyn tällä vaan torstaina, niin ei siinä mennyt kuin 2-3 tuntia, niin se hurahti tyhjäksi. Se oli torstaina jo. Se tuli helpolla. Mahdotontako on jäässä. Siinä ei enää lyhyyttä ole hirveästi. Kyllä nää taitaa riittää. Pitää nyt saunallekin viettää sitä niitä pitkiä. Pataa puiksi padan alla mennä. Taitaa tuo 50 senttinen mennä. Mutta jatkossa ei tehdä, kun sitä yhtä mittaa, niin kahataan nyt, onko se 30 senttinen vai 33 senttinen. Eli tähänhän sitä varmaan tehdään ihan kassa. Kärrillä voi yhden erään viiä tuonne saunalle ja kipata siihen saunan viereen. Sitten jossain vaiheessa kesällä sisälle, kun ne kuivuu. Just tuossa aamulla mittailin tätä. Minusta on kyllä hirveän typerää ja ylimääräistä hommaa, että se pinovaminen. Mietin tuossa, jos mättäs vaan ihan mättäs vaan tuonne röykkiä. Tässä on vaan pinoihin kyllä laittanut hyvinkään läpivetoa. Niin mittasin tätä, niin jos johonkin 2,5 metriä korkea kasa, niin tähän menisi joku 15 heittokuutio. Jos vaan mättää röykkiä pinovamatta.
Tuohon se mitä männöä ja saunalle männöä varmaan 5 heittomottia puolikas kärillinen. On nyt kahto. Miten ne tekee, mutta tähän ne suoraan koneella kassa. Ja sitten mitä lähtee kaupunkiin, niin sitten valaametillä kuskailla niitä. Ja massa jo verkossa niillä kahdotaan, sillä pyöritetään nyt sitä koneetta sitten. Ja tora oki ja tora mummin. Isä ja äitin massikolla. Ja valaametti on vähän parempi tuolla tiellä ajo ehkä. Mutta hissukseen kahataan maanantaina, että lähtis toimimaan ne koneet. Ja tiistaina onkin sitten muuta ohjelmaa, ei pääse muita tekemään. Mutta sitten keskiviikko torstaina. Niin rauhalliseen tahtiin, mitä kykenä. Se on se palaksi ohjaus, on kyllä hyvin yksinkertainen, kun siinä on. Yksi vipu on niinku syöttää sitä mattoa, syöttömattoa jompaan kumpaan suuntaan ja sitten vettää tänne, niin sitten se katkaisee. Ja sitten siinä on halkaisun manuaalinen käynnistys, jos se jostain syystä ei lähde päälle, se, kun siihen tippuu puu, niin sitten se on käsillä tai jos tarvii uudestaan ottaa isompia pölkkyjä tai jotain. Ja sitten on teräsäätö yhdellä vivulla hydraulisesti. Ja siinä on ne 3 vipua. Minun mielestä, jos minä nyt oikeasta eilen sitä kaheltiin tuossa. Ketju sahaa koneen, niin siitä tullaan sitä puruva aika hyvin. Niin ottaa sitä varmaan kuivumaan. Tai talteen sit siitä johonkin. Sattun ulkohuussiin kuivikkeeksi. On jääs. Joo. Tänään en tiedä kyllä yhtään mitään ylimääräistä. Köpötellen nastakengillä ja sauna lämmitteen myöhemmin. Potsu on käymässä ja se on nyt viikonlopun täällä. Lepposa oleskelu, kerätä voimia koetoksen. Jos olisi häiriötön se kone, klapikoneen, niin et siinä ei tarvitsisi koneen käyttäjän liikkua paljonkaan. Korkea jakkara on se siinä istuspaikka, ajattelisi vipua. Mutta ei ne mene ihan sille, se on koneessa aina häiriöt. Joutuu nousemaan ja yleensä sillä halkaisussa on niitä puita on sitten poikittain. Mitenpä nyt sattuu olemaan. Kaikista huolimatta, vaikka hyvä kone pitäisi ollakin. Joo, ihan merkistä riippumatta. Kaikissa on häiriöitä. Mutta eipä siinä. Kahdella viimeisten maanantaina. Jos vaikka jotta videon tynkää saisi sitten siitä puuhommastakin. On meillä nyt niitä kameraan päähän laitettavaa tai sitten tähän rintaan laitettavaa. Voi olla päässä olevalla kameralla kaikkein paras kuvata. Sillä näkisi ne kaikki mitä siinä tapahtuu hyvin. Tässä videolla. Tää vaan tää jättää, että pään pyörittely pois. Tullaan muuten huimaa kyytiä siinä katsojillekin, kun kamera vioittaa menemään.
Mutta oikein hyvää viikonloppua kaikille ja kahtelin tuossa sääennustetta, niin tänne näyttää ihan kaikkea viikonlopulle. Tämmöstä pilvistä, vesisadetta, kovaa tuulta, räntäsadetta. Eli odotettavissa on ihan laajasta laitaan keli. Nyt on pilvipoutainen tuulo ja jonkun verran jo nyt. Mutta kahdellahan taas jossakin vaiheessa. Ei kun morjesta.